Kemissä toimiva Venäjän hallitusta ja sotaa vastustava yhteisö lähettää kirjeitä poliittisille vangeille Venäjälle. Yhteisön aktiivin venäläisen turvapaikanhakijan Maksim Alievin mukaan poliittisille vangeille on tärkeää saada viestejä ulkomaailmasta. Noin 40 henkiseen yhteisöön kuuluu muun muassa ukrainalaisia, venäläisiä ja suomalaisia sodan ja Vladimir Putinin vastustajia. He järjestävät myös sotaa vastustavia marsseja ja mielenosoituksia. Kyllä he odottavat kirjeitä vankilan ulkopuolelta. Ja omasta kokemuksestani voin sanoa, että kun sinä istut tuomiota vankilassa, odotat jotakin yhteyttä muurin ulkopuolelta. Ja tämä on tosi tärkeää. Me ihaillaan ihmisiä, jotka ovat taistelleet ja jatkavat taistelua Putinia vastaan, sotaa vastaan ja uskaltavat ottaa kantaa hallitusta vastaan ja kirjoittaa rohkeasti jotain nettiin tai mielenosoituksessa kertoa, mitä mieltä he ovat kaikista, mitä Venäjällä tapahtuu. Ja kyllä me halutaan, kun olemme täällä turvassa Suomessa, kirjoittaa heille kirjeitä ja tukea heitä ja toivottaa kaikkea hyvää. Useita kyliä on joutunut mottiin Pohjois-Norjassa.